Moikka! Nyt puhutaan vähän hengittämisestä. Kuten muistatte, niin maapallolla on ilmakehä. Ja se on erittäin tärkeä asia, koska siellä ilmakehässä on happea, jota ihminen tarvitsee elämiseen. Mutta millä ihmeen tavalla me saadaan se happi sieltä ilmakehästä? Mennäänpä katsomaan. Siihen liittyy hengittäminen. Sä pystyt hengittämään sisään sekä nenän että suun kautta. Sieltä lähtee henkitorvi ja keuhkoputki alaspäin tonne sun rinnan kohdalle. Ja siellä sun rinnan kohdalla sulla on keuhkot ja se ilma menee sinne. Keuhkot on tollaset semmoset vähän kolmion muotoiset elimet tuossa rinnassa ja niillä sä hengität. Keuhkoissa on tommoset vähän niin kuin puiden oksien näköiset systeemit, jotka lähtee tuosta keuhkon rungosta, tuolta keuhkoputkesta. Ja niissä se hengittäminen tapahtuu. Elikkä sä hengität sisään ilmaa ja sitä kautta happea. Ja ulos kun hengität, niin sieltä tulee hiilidioksidia. Tuolla keuhkojen oksien päässä on keuhkorakkulat. Ja ne on ne, missä se hengitys tapahtuu. Ne näyttää tommosilta vähän viinirypäleiltä tuolla noin. Ja ne on se tapa, millä se keho saa sen hapen sieltä ilmasta, kun se menee keuhkoihin. Keuhkorakkulat on siis erittäin tärkeitä, koska muuten me ei saata sitä happea. Niistä kannattaa pitää hyvää huolta liikkumalla ja tupakointi on niille erittäin huonoa.